No terve ja tervetuloa mehiläisten maailmaan. Täällä ollaan taas kerran juurikassa. Tultiin mehiläisiä hoitamaan. Siitähän nyt muutama päivä on, kun näitä tänne ulos siirrettiin ja nyt olisi ensimmäisiä tämmöisiä hoitotoimenpiteitä. Lähdetään suorittamaan. Siitä laitetaan savuttimeen tulta. Siitä se lähtee syttymään. Siitä vielä happo mukaan. Savutin ja kamera. Nyt mennään suoraan henkeen kaikki savu. Täällä on rauhallinen meininki. Meillähän kävi siis semmonen unohdus, että täällähän oli nämä hiiriesteverkot vielä paikallaan tuossa lentoaukoilla. Ja miehän kun tukevasti vedin nää ruuveilla kiinni tänne paikalleen, niin tietysti unohdettiin ottaa akkuporakoneen mukaan. Onneksi oli nuo Letermanit mukana, niin saa niillä irrotettuun tosta... Näin saa nyhrättyä sen verran. Niin, tosta osastosta, eli tosta laatikosta tuon ruuvi irti. Nyt vaihdetaan samalla uudet pohjat, niin tuo verkko lähtee sitten vanhojen pohjien mukana tonne pihaan, niin ne voisit siellä ruuvailla niistä pohjista irti. Eli tosiaankin homman nimi on nyt semmonen, että me tehdään oksalihappotiputus tänne pesille. Tässä meillä on oksalihappoliuosta, eli siinä on vettä ja sokeria ja oksalihappoa pikkusen. Ja sen oksalihappotiputuksen tarkoitushan nyt sitten on se varroapunkin torjunta. Eli tähän punkin torjunta tässä, kevättorjunta. Tää on nyt ihan periaatteessa samanlainen toimenpide, mikä tehtiin silloin joulukuussa. Silloin tehtiin se tuolla navetassa ja tietysti ulkona olleille pesille ulkona. Ja tää on nyt viimeinen tarha. Tänään on kierretty kaikki tarhat läpi ja tehty tää sama toimenpide kaikille. Ja tosiaan tää tehdään aina puhistuslennon jälkeen. Eilen on ollut ainakin ja toissapäivänäkin taisi olla tosi hyviä lentokeliä. Puhistuslento on tehty ja nyt on sitten tämän toimenpiteen vuoro. Pohjat vaihdetaan samalla. Semmonen havainto, että nyt alkaa kääntyä jo iltaa kohti. Lentoa ei ole enää paljon, mutta tuolla ainakin Kesälahdella, no tuossa meni just äsken, niin mehiläiset kantaa jo siitepöllyä. Nyt on 1. huhtikuuta. Ja eilenkin jo kantavat, eli maaliskuun puolella täällä meillä Pohjois-Karjalassa, niin mehiläiset kantaa siitepöllyä. Ei ole ihan semmonen jokavuotinen juttu, että näin tapahtuu. Tuossa näkyy nyt mehiläisen jaloissa on tommoset keltaiset pallukat. Niin siinä on siitepöllyä. Jostain kerätty. Ja sinne sitä kulkee. Tuonne on joku pudonnut maahankin. Verkon läpi menty, niin siellä menee. Käy vähän hommi. Aloitetaan sieltä. Ja katto pois. Katot voi ottaa kyllä nyt vaikka kaikista ottaa kerralla pois. Nyt minulla on ollut sankko käytössä silloin. Tuli vinkkejä, että ota sankko, niin siitä on helppo ottaa ruiskuun ja helppo sekoittaakin. Otetaan ruiskuun tavaraa. Ruisku ladattu. Din. Siirrytään toimenpiteeseen. Nosta vaan katto pois. Jep. Ja täältä näkyy mehiläisiä on pesää. No ei mikään ihan hyvä vahvuinen, mutta ei mikään hullun vahva. Erittäin rauhallisia ovat. Tuolla vielä nyt ovat aika alla. Sitten vaan käydään tiputtelemaan.
Ja aina tuohon mehiläisten päälle. Tätä tulee semmonen 20-40 milliä per pesä riippuen vähän mehiläismäärästä. Tätä nyt on niinku, sen verran on tullut jo tätä tehtyyn, että semmonen aika hyvä näppituntuma on jo tuosta, kun huljauttelua vaan menemään. Sitten vaan kattopaikalle. Nää voi nostaa nyt tänne. Pois edestä. Nyt. Siellä ollaan kanssa. Oikein rauhallisia. Ei kun kantta pian. Me palattaankin jo, niin vaikka onhan tuossa vielä, mutta otetaan ruisku täyttä. Lasit täyteen. Hyvä. Sitten olisi vielä pari. Siinä onkin 2 osastoisia. Mutta laitetaanko niinkin vaan? Vai pitikö sä nostaa se? Kyllä me nostetaan. Ootas me lattaa ruisku. Siitä longotat vähän, niin saadaan se lähtemään. Olisikohan se? Ainakin etureuna nousi, kai se nousee takareuna. Juu, se ei tarvii nostaa se kokonaan ilman, vaan liuutat vähän. Sitten vaan käännetään näin. Noniin. Vältetään nyt sitä. Saat se laittanut. Katsokahan mitä on 2 osastoiset vahvoja. Ei oo turhaan 2 talveutettu. Kyllä vähän niinku aavistuksen semmonen tunnelmallinen ehkä tää. On vähän savuja vuotta. Täällä on jo vähän niinku turhautuneisuutta, kun ollaan nyt näin vahva pesä, että pitäis päästä jo hommiin. Pannaanko kiinni jo? Ootan me vähän tähän reunoille supsata, niin eivät jää tohon väliin. Onko hapot jo? Hapot on. Juu, sit vaan rauhallisesti lasket. Tai ei jympsäytetä. Ja sitten liuutat paikalle. Kevyesti nostat. Se on ihan hyvä. Hyvä. Sitten yläkertaa. Yläkertaan laitetaan kans pikkusen. Siellä todennäköisesti on. Mut hyvä nähdä, että on vahva pesä. Niin. Se on hurjaa, jos ne oikein villiintyy, mutta sekin on hurjaa, jos se on ihan kuollutta. Niin. Kiinni vaan. Onko siellä sama meininki? No, ei nyt ehkä niin kuohuva meininki on, mutta ihan näyttää hyvältä. Alas vaan. Onko se nyt? On hyvä on. Täällä ollaan jo ylhäällä kanssa. Siinä se. Punkin torjunta tehty. Tämä punkin torjuntahan on yksi semmonen erittäin tärkeä toimenpide, koska tuo varroapunkki, jos pääsee valloilleen, niin sitä on sitten niin kuin hankalampi siinä vaiheessa taltuttaa, että tälleen ennaltaehkäisevästi niin aina fiksumpaa. Ja se punkkihan pystyy ihan sitten helposti tuhoamaan tommosen mehiläispesän ja
leviää helposti sitten tarhalla muihinkin pessiä lähialueella, että mielellään pidetään punkit pois meidän alueelta. Sitten olisikin seuraavaksi vuorossa pohjien vaihto. Eli vaihdetaan kuivat, siistit pohjat nyt alle ja siitä sitten uuteen kesään uusilla petareilla. Ja muistat, kun vanha pohja otetaan pois, niin älä viskaa kippaan niitä mehiläisiä raatoja sinne, vaan ne kuljetetaan pohjan kanssa Niin pihaan. ja kyllä, ei jää saastuttamaan tänne. Ei jää. Pidetään hygieniaa yllä. Siitä tänään olikin puhetta tuossa aiemmin. Kyllä. Mikä se oikea kohta? Se on varmaan aika hyvä siihen. Kun mies on jalat vaan tukevasti. Täällä on vielä lunta. Eipä tuolla Kesälahdella paljon oo missään. Kasoilla ja mehtien laajassa. Viimeistä viedään. Onko irti? Ja vitsi, tässäkin on niin pieni tuo nostorima, että nyt on sormenpia tiukilla. Noin. Onko se kohilla? Jotakin. Tuo varmaan on tuossa. Lavaa hänksyttää. Nyt se on hyvä. Pesät näyttäisi olevan ihan vahvoja. Ja tällä hetkellä on siis semmonen tilanne, että 0 talvitappioilla mennään. Vielä on tietysti nyt tätä niin kuin alkukevättä vasta tässä aloitellaan ja näin, että on aikaa ennen kuin alkaa luonnosta tulla mettä ja saavat ruokaa, niin on tarkkailtava näitä ruokavaroja ja näin, että ei pääse sitten pesä nääntymään kuoliaaksi, jos pääsisi ruoka loppumaan. Mutta näyttää todella hyvältä. On vahvoja pesiä, ei yhtään semmoista heikkoa ole oikeastaan ollut, mistä olisi pitänyt olla huolissaan, että kaikki näyttää hyvältä, todella hyvältä tässä vaiheessa. Esimerkiksi viime keväänä oli aika paljon heikompi tilanne. Viime vuonna oli siis semmoinen tilanne oikeastaan, että pesät ei ollut kunnolla kerennyt vahvistua ja sitten se jo tyrkkäsi satokautta niin aikaisin päälle, ei ollut niitä kerruumehiläisiä. Sitten kun pesät oli oikeastaan vahvistunut, että nyt olisi vähän porukkaa keräämässä, niin sitten se kuivuus teki niin, että eipä enää sattoa tullutkaan ja ei sillä tavalla. Se sato jäi vähän laihaksi, mutta kuitenkin jotakin saatiin. Jees, ja sitten olisikin vielä viimeinen vaihe. Supistetaan näitä lentoaukkoja pikkusen. Elikkä joo, laitetaan nyt tämmöiset halteksin pätkät vaan tähän ja lentoaukkoa tosiaan vähän pienemmälle. Saadaan sitten, nyt kun siellä sikiöinnit käynnistyy ja näin, niin pysyy se lämpötallous vähän paremmin tuolla pesässä yllä. Pysyy sikiöt lämpimänä. Siitä lämmöstä on kuitenkin tärkeä huolehtia, koska olisi tärkeää nyt saada ne pesät vahvistumaan kesää varten. Sehän ei ole hyvä, jos siellä sikiöt sitten kylmettyy. On aika rauhallisia täällä kyllä. Joo. Ronkkiikin ei ne pahemmin. Eikä tuokaan mikä äsken vähän kuohu, niin ei tuolta paljon tullut. Pitää se reagoi siihen happoon. Loppuuko nää kesken? Ne loppuu, pitää katsoa sitä kurmupussista, jos siitä saadaan paloja. Näet ihan niitä märkiä. Tuolla on kurmupussista käyvää. Joo. Täällä meillä on sitten vanhat pohjat. Nää lähtee kaikki ne kurmuineen mehiläisten roatoineen tuonne kyytiin ja viiän Kesälahdelle. Kurmupussi on tuossa.
on hyvä, jos se on liian tiukka, että se pikkasen rupeaa nostaa ylöspäin sitä, niin se ei ole hyvä. No me oon sit vähän niinku vetänyt vaikka taltalla siitä Ohentaa millin pari pois, niin. Joo, pitää varmaan tosta silleen, kun tuoli aikana napakka. Joo. Kun näkee, niin se vähän nostaa. Niin, kyllä. Rakennellaan vähän niinku palaa pelistä sitten. Pienempiä paloja. Nyt on kuitenkin vielä sellainen homma, että tässä saattaa niinku tulla kylmiä jaksoja ja todennäköisesti tulleekin, niin hyvä nyt sit, jos sikiöntikin se pärähtää käyntiin kunnolla, niin pysyvät lämpimänä. Oho. Savutukset. Ai niin, siihen imppaat sitä savua siinä. Niin. Joo. Mitä liian laittanut palaamaan tuonne kamat kantoon ja häippästään. Sähköt laitetaan vielä päälle ja... Napertas tuon aina kiinni. Juu, aita kiinni. Miipäs laitan. No nyt se on tuon vierellä. Miten se käänteli tähän solmuun? Se kuun Eikö se oikein? No on se ihan hyvin. Jopa virrapäin. Eläpä aina testas tämän viimeksi, niin minun ei tarvii nyt. Viime kahoe. Dokumenttielokuvasta. Juu, se aina oli rohkea tyttö se kuun. Mutta sekin on oikeasti talven jäljiltä, niin ei ole itsestään selvää, että se toimii. Ei oo, kyllä se pitää aina testata. Niin. Miekin meinasi, että se pitää testata loppuun kohti, mutta se aina kerkesi ennen minua. Niin no. Aina oli altis kokeilemaan. Jes, kaikki valmista. Kurmupussi mukaan ja lähdetään pois. Sieltä et inventaari jo siellä. Tuossa on elävät otukset tänne juurikkaan. Joo. Mutta tilanne näyttää erittäin hyvältä tässä vaiheessa. Yhtään kuollutta pessää ei ole löytynyt, niin siitähän nyt saa olla aika iloinen ja hieman ylpeäkin. Jees, mutta kiitoksia taas kerran katselusta. Pistäkäähän videolle peukkua, jos tykkäsitte, ja jos mitä ajatuksia heräs, niin ei kun sinne kommenttikenttään. Niin, ja kanavakin saa laittaa tilaukseen. Palataan taas. Ei kun morjes.